Äppis pisti lähelle kanssa. Vähän lyhyt. Ammattimiehet on erikseen. Ei sitä kannata ottaa riskiä. Nyt se tulee lujaa. Voisi mennä vaikka bunkkeri yli, vaikka nyt osut tiehän vielä. Niin... Ei. Ei se jaksanut. Kamera välillä kohta. Ota vaan pois. Se ei lyömään vaan tuosta. Mä sanon sen. Tää on ihan pelistetty. Nice. Kiertää bunkkerit hyvin. Joo. Kierros vaikka. Natisti.